ja tervetuloa Fitness Mimmit YouTube-kanavalle. Täällä on tänään Kiia ja Sonia. Ja tänään me vastataan teidän lähettämiin kysymyksiin. Eli tää on Q&A-video. Ja kiitos ihan sika paljon kaikista kysymyksistä. Oli hyviä kysymyksiä ja me valittiin sieltä nyt 8. Joo. Aloitetaan heti syvään päätyyn. Niin täällä oli tullut semmonen kysymys kuin MP-roinaaminen, eli steroidien käyttö. Ja muiden kiellettyjen aineiden käyttö. Dopingin käyttö. No, jos lähdetään siitä, että me kisataan SFUn alaisessa liitossa, joka on siis antidoping-sopimuksen alla. Molemmat ja kaikki muutkin kilpailijat on allekirjoittanut antidoping-sopimuksen, joka tarkoittaa sitä, että on sitoutunut, että ei käytä mitään kiellettyjä aineita. Ja esimerkiksi nyt vaikka tuosta ovesta voisi tulla joku meitä testaamaan ja me ollaan niin velvoitettu antaa näyte ihan periaatteessa missä tilanteessa vaan, niin voi siitä hyvin päätellä, että mitä mieltä me ollaan siitä, eli kumpikaan meistä ei käytä tai tule käyttämään. Ei. Ja mikä mun mielipide on, mulla on 2 mielipidettä. Kerro. Ensimmäinen mielipide on se, että jos kisaat SFUn alaisena, eli tässä meidän liitossa, ja käytät, niin olet idiootti. Koska sulla on mahdollisuus mennä sinne SKL:ään, jos ei testata. Se ei tee susta ihmisenä mitenkään huonoa, jos sä käytät steroideja. Mutta se päätös, että sä kisaat tässä liitossa, jossa se on kiellettyä, ja teet hallaa kaikille muille sillä, kun jäät kiinni, niin se on idioottimaista. Koska nyt parina viime vuonna SFU on menettänyt ne tukirahat. Kyllä, ja se on iso raha, koska niitä käryjä on tullut liikaa. Niin se tekee hallaa meille kaikille muille puhtaille urheilijoille, joka sitten vaikuttaa esimerkiksi kaikkiin budjettiasioihin, miten paljon niin kun, meitä kisaajia voidaan vaikka sponssata MM-kisamatkoihin, ihan kaikkeen kisakustannuksiin, koska jos ollaan menetetty niitä valtion tukia. Se on toki myös tosi huonoa niin kun mainosta meidän lajille ja liitolle, kun tulee niitä käryjä. Ja niitä on tullut aika paljon nyt lähiaikoina. Ja kun on mahdollisuus mennä SKL:ään, jossa se on niin täysin fine, kukaan ei testaa sua, niin miksi sä et mene sinne kisaamaan? Tai miksi sä rikot sääntöjä, kun sulla on mahdollisuus siihen, että sä voit kisata toisessa liitossa? Niin sitä mä en tajua. Että se on niin kuin, jonkun pitäisi rautalangasta mulle se vääntää, että miksi joku tekee niin. Koska ensinnäkin se on varmaan ihan ei se mitään piip! Se on varmaan ihan sairaan kuumottavaa ensinnäkin käyttää tässä liitossa ja olla koko ajan niin pelko persiessä, että milloin joku tulee testaamaan. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä. Mun mielestä se, että tee sun keholla mitä sä haluat tehdä. Jokaisella on se niin vapaus valita, mitä kehoon pistää. Mutta mun mielestä just tää, että kun on 2 liittoa, toisessa testataan, toinen pitäisi olla puhdas urheiluliitto, toinen saat tehdä mitä haluat, niin minkä takia sä niin kun väkisin meet sinne, missä ihmiset yrittää tehdä puhtaasti? Kyllä. Niin toi mun mielestä niin kun tosi itsekästä. Mä oon sitä mieltä myös, että siis ihan tehkö mitä haluaa, mutta kunhan menee sinne toiseen liittoon. Et niin kun, en itse henkilökohtaisesti ikinä testais. Testais? Mä ajattelin, että ei mitään. Siis en itse henkilökohtaisesti testais mitään noita juttuja. Niin. Siis jos joku tulee testaa mut, niin totta kai... En anna näytettä. Totta kai, siis, mut en laittais omaan kehooni mitään tommosta. Mutta tää on niin kuin vapaa maailma, jokainen saa tehdä mitä haluaa, mutta älä tuu sit sinne liittoon, missä niin kuin, tiedätkö? Se on kiellettyä. Ja just se kans niin ihan samaa mieltä, että se ei tee susta ihmisenä huonompaa, se ei tee susta huonoa ihmistä, koska kaikilla on se oikeus, että siitä en todellakaan niin tuomitse. Mutta sen tuomitsen vahvasti, jos huijaat ja teet sääntöjen vastaisesti. Ei oo fresh. Not fresh. Koska mitä niinku, miksi sä tuut kilpailee semmoiseen liittoon, jos sä tiedät, että sulla on etulyöntiasema. Niin. Mitä sä saat siitä ja silloin? Miltä tuntuu voittaa, jos
sä oot huijannut. Tai eihän se ole voitto. Tai silleen, niinku, tää asia menee tunteisiin mulla, mutta niinku oikeesti. Joo, en ymmärrä. Jokaisella on vapaus tehdä, mutta tehkää sit siellä muualla, että se on meidän mielipide. Kyllä. Next question. Vai oliko siellä tähän jotain? Ei, kunnon räntti. Sitten toinen kysymys. Tää on osoitettu ehkä enemmän Kiialle. Mikä on oikeasti rehellinen päällisin syy, miksi jätit viime dieetin kesken? Eikä nyt mitään kaunisteluja, vaan suoraa puhetta. Joo, no siis mähän olin siinä uskossa, että mä olen menossa kisaamaan. Mulla oli ollut vaikeuksia sen kanssa, että mä saan sitä kuntoa eteenpäin. Se oli mulla tiedossa. Mä kokeilin muun muassa keto-versiota ja silloin niinku lähti dieetti etenemään ja kunto etenemään ja näin. Ja mä olin sit siinä uskossa, että mä oon menossa sinne kisaamaan. Ja minkä takia tää mun kunto niinku junnaili, niin mä olin tosi paljon kipeänä. Ja mulla oli haasteita terveyden kanssa. Mulla alkoi jotenkin niin kuin vatsa vähän oireilee myös. Mä saatoin oksennella aamuisin. Näin, olkaa hyvä. Ja niin kun mä olin kuumeessa ja kipeänä ja näin, niin mä en päässyt treenaamaan kunnolla. Ja aktiivisuustasot laskee, niin totta kai ei se kunto etene samalla lailla. Tosiaan mä olin siinä uskossa, että mä olin menossa, mutta sitten 2 viikkoa ennen kisoja, niin meillä oli niin kuin tiimin posetreenit. Ja siellä sitten niin kuin, no mä näin, kun siellä oli mun kavereita, ketkä oli menossa kisaamaan, niin mä näin, että ei mun kunto ole tätä, mitä niillä on. Niin mä sain kunnon paniikkikohtauksen siellä pukkarissa. Mut sit mä sain kerättyä itteni ja näin ja niin kuin sain semmoisen hyvän fiiliksen, että mä menen vaan niin kuin nauttii ja ihan sama mitä tässä käy. Että niin kuin mä menen hakemaan kokemusta ja näin. No sitten niiden posetreenien jälkeen niin mun silloinen valmentaja kysyi multa, että hei, että mikä fiilis ja tälleen. Sitten mä sanoin, että mulla oli vähän huono fiilis aluksi, että niinku mä huomasin, että en mä ole niinku, niin kireä, mitä mun pitäisi olla. Ja sitten sit mä sanoin, että kuitenkin mä sain niinku tämmöisen hyvän fiiliksen, että nyt niinku mä menen tälleen. Ja sitten tää mun entinen valmentaja sanoi, että joo, että faktahan on se, että ei se oo sitä, mitä sen pitäisi olla. Juteltiin siitä ja hän sanoi, että klassikkeihin ei ehkä kannattaisi mennä, mutta mä voisin jatkaa mun dieettiä sinne Ruotsin kisoihin. Mulle se Fitness Classic oli kauden pääkisa ja mä lyhistyin silloin niin kuin lattialle siellä pukkarissa ja mä muistan, mä itkin ja siinä vaiheessa sit mä tajusin sen, että en mä ole menossa sinne Fitness Classickiin sitten ja siitä tuli se päätös, että mä en nyt sitten, että se keskeytyy se preppi. Että mä olisin voinut jatkaa sinne Ruotsiin, mutta mä olin siinä vaiheessa jo aika niinku silleen henkisesti jo loppu. Että mä olin just niin kun käynyt näitä terveydellisiä asioita läpi ja se oli aika rankkaa niin kun sen prepin ympärillä myös, että oli just näitä terveyshaasteita. Mutta oikein, että sä oot niinku sit lopulta, montas viikkoa sä olit ollut prepillä, kun se loppui? 5 vuotta. En mä viikosta tiedä. 5 vuotta. No, mutta kuitenkin ihan sikakauan, että moni olisi varmaan, tai siis monikaan ei varmaan niinku ehkä uskaltaisi tai jättäisi kesken, että munkin mielestä toi on niinku semmoista vahvuutta ja arvostettavaa, että sä sitten teit sen päätöksen, että sä uskallisit niinku jättää sen kesken. Ja sekin vaikka sä olisit mennyt, niin ei siinäkään ollut todellakaan mitään pahaa, mutta mun mielestä toi kans kertoo semmosesta niinku mielenlujuudesta, että pystyy tehdä sen päätöksen, että okei, että varsinkin koska säkin oot alusta asti mennyt niinku menestymään, etkä hakemaan vaan kokemusta, ainakin näin mä oon ymmärtänyt, niin sitten se, että sä oot niinku kohdannut sen realiteetin, että okei, että tällä kunnolla nyt ei tule sitä menestystä, että jättää kesken, koska sekin on ihan sairaan vaikea päätös. Joo, kyllä se oli, niin kun, se vaati tosi paljon ja mä olin kyllä tosi romuna ja pohjalla siitä, mutta
sit samalla mä tiedostan sen, että jos mä olisin mennyt sinne kisaamaan, mä olisin nähnyt, että minkälaisessa kunnossa ne kaikki muut on, ja sit oma kunto olisi ollut vajaa, niin mun pääkoppa ei olisi kestänyt sitä. Mä oon sen verran perfektionisti ja todella kova niin kuin piiskaamaan itseäni, niin mä luulen, että mun fitnessura olisi loppunut siihen. Että mulla olisi varmaan todennäköisesti jäänyt niin huono fiilis siitä. Mutta nyt, että mä niin kuin jätin tämän kesken, vaikka se oli ihan tosi vaikeeta mulle, niin mä sain siitä entistä enemmän semmoista, että no hemmetti, että nyt, niinku, että nyt mennään. Kyllä. Ja mä uskon, että sen takia mä oon nyt tässä ja on pikkasen niinku, semmonen tavallaan, se on tuolla takaraivossa. Mutta mulla on niinku, nyt tällä prepillä se, että mä haluan näyttää itselleni sen, että hitto, girl, you can do whatever you want. Mut joo, tämmönen story siihen ja joo, edelleen herkkä paikka. Kyllä mä sanon sen suoraan, että joo, semmoinen. No niin, sitten 3. kysymys. Mikä on fitness-skenen isoin kulissi tai tämmönen harhaluulo? Harhaluulo. Ja mulle tuli ihan ekana mieleen päihteiden käyttö. Tai mulla on semmoinen olo, että monella ihmisellä, joka ei vaikka ole skenessä, niin on semmoinen mielikuva tai sellainen, että kun on urheilija, niin ei voi käyttää päihteitä. Mullekin on tosi monesti erilaisissa tilaisuuksissa ja tapahtumissa, vaikka opiskelijatapahtumissa, kun vaikka en ole käyttänyt alkoholia, niin on ihmetelty sitä, että miksi sä et käytä. Ja sitten kun on tullut puheeksi, että no mä harrastan fitnessä, niin sitten se on jotenkin liitetty siihen, että no sen takia sä et voi juoda. Multa on joskus kysytty, että etkö sä juo ikinä. Et sitä on ihmetelty. Ja sit jos mä oon vaikka juonut alkoholia, niin sitäkin ollaan ihmetelty, että miten sä voit juoda, kun sä oot urheilija. Oot sä kohdannut tämmöstä? Oon kyllä joo. Ja itse voin sanoa, että niinku oma alkoholisuhde ei niinku, alkoholi ja fitness ei periaatteessa liity toisiinsa mulla. Ei. Et mä en itse henkilökohtaisesti juo niin kun, melkein ollenkaan, todella harvoin. Joskus mä tykkään käydä ulkona. Siis, joo, mulla on sama, että niin kun, mä uskon kyllä, että se fitness vaikuttaa siihen tosi paljon, koska eihän se tue niin kun, sitä tavoitetta, että jos juhlii paljon, mutta jos mä en harrastaisi fitnessä, niin uskoisin, että mä silti juhlisin näin vähän mitä nyt. Tai voi olla, niin kun, että eihän sitä koskaan tiedä, mutta siis silleen, että se ei niin kun, ole asia, joka oikeasti vaikuttaa siihen niin paljon, että sit se on hauska, miten ihmiset niin kun, olettaa, että vaan sen takia, että koska sä oot fitnessurheilija, ja varsinkin sanalla fitnessurheilija, ei esimerkiksi kukaan niin kuin, ajattele ehkä niin paljon jostain jääkiekkoilijasta tälleen, tai silleen, että se on niin kuin, eri jotenkin korea, niin se on paljon niin kuin, ihmetystä herättänyt just tommonen, että jos ei käytä alkoholia, että käyttääkö ikinä sen takia, että kisaa, ja sitten jos joskus käyttää, niin sit sekin on niinku huono juttu tai silleen, että mikään ei ole vähän niinku silleen neutraalia. Ja ihan toi sama niinku musta tuntuu, että kun on vaikka kehityskaudella ja niinku syömisen kanssa. Että jos vaikka herkuttelee tai syö jotain niinku burgeria esimerkiksi ja niinku näin, niin sit välillä jotkut niinku ei niin lähellä olevat ihmiset saattaa olla silleen, että miten sä voit syödä tommoista, kun sä oot kuitenkin fitnessurheilija? Niin, siis se on jotenkin tosi hassua, koska se on niinku, no totta kai kyllä mä niinku ymmärrän myös sen, että voi olla semmoinen tietynlainen kuva, koska fitness-sananahan on semmoista niinku, no fitnessä tai semmoista hyvinvointia semmoista, niin ei siihen ehkä assosioida just jotain herkkuja ja alkoholia ja tämmöistä, mutta kun se niinku, just toi syöminen ja tälleen, niin se ei niinku mene silleen, että se kisakausi on niin eri asia. Totta kai se on niin kuin, myös tavoiteltavaa, että eläisi urheilijan elämää ympäri vuoden, mutta esim. Itse koen sen, että se, koska mä en ole ammattiurheilija ja mä en halua olla ammattiurheilija, tämä on vaan mun harrastus, niin kyllä mä niin kuin suon itselleni sen, että jos mä haluan joskus käydä juhlimassa tai herkutella, niin se ei tee musta yhtään vähempää urheilijaa kuin versus semmonen ihminen, joka
elää tosi kurialaisesti ympäri vuoden, koska ihan kumpikin on mun mielestä yhtä fine, kunhan se on niinku itse itselleen fine. Mut joo, siis samaistun ja jotenkin niinku toi, että fitness on urheilulaji. Joo, kisakaudella siihen se syöminen on tosi isossa osassa. Ja no kehityskaudella myös, että sä niinku pystyt kehittämään sitä fysiikkaa. Mutta ihan yhtä lailla niinku, vaikka jääkiekko, niin kuin sä sanoit, jos mä olisin jääkiekkoilija, niin totta kai mä söisin silleen, että se tukee mun urheilua ja kehitystä ja hyvinvointia ja terveyttä. Mutta kyllä mä, niinku, tai musta tuntuu, että ihmiset hyväksyis sen silloin paremmin, että okei, toi käy niin juomassa tai toi vaikka syö nyt jotain niinku karkkia, niin ihan yhtä lailla se on urheilu siinä missä muutkin ja toi on niinku mun mielipide. Jep. Ja sitten jotenkin mä oon kans niinku huomannut, sitä ei ehkä piilotella on vaikea sana, mutta tiedän ihmisiä, jotka ei oo halunnut, että kukaan muu tietää, että käyttää vaikka nuuskaa tai polttaa tupakkaa, kun on fitnessurheilija. Että siitä ollaan tosi hissukseen, mutta sitten versus joku toinen urheilulaji, niin... Tai sitten se voi olla vaan, että me kuvitellaan näin, mutta tää on ehkä semmonen isoin harhaluulo, mitä on skeneen ulkopuolisilla. Musta tuntuu, että tosi moni kyllä nuuskaa. Niin, tai nikotiinipusseja käyttää. Onks ne eri asia? Olisiko next question? Katsotaan. 4. kysymys on, miksi oikeasti vaihdoitte valmentajia? Ja sitten on kysytty samaa syssyyn vähän, että wellness vai bikini-Kiialla jatkossa. Niin. No, jos sä Sonja aloitat, miksi sä oikeasti nyt vaihdoit sitä valmentajaa? No, mulla ei oikeasti ollut mitään draamaa ikinä mun vanhan valmentajan kanssa, mutta niin kun rehellisesti sanoen, mä halusin uusia haasteita, mä halusin vaihtelua, uusia näkökulmia ja halusin uutta haastetta. Et mulla oli semmoinen olo, että mä olin ehkä edellisessä valmennuksessa kasvanut niin kun urheilijana tieni päähän siinä valmennussuhteessa ja että mä en ehkä enää niin kun saanut siitä semmoista uutta haastetta, mitä mä kaipasin. Niin sit se oli ihan sairaan hyvä sauma miettiä sitä valmentajan vaihtoa, kun muutti PK-seudulle. Ja niin, että mulla ei ainakaan oikeasti ollut mitään draamaa eikä mitään pahaa sanottavaa mun edellisestä valmentajasta, mutta ehkä just semmonen, että kaipas erilaista asiantuntijuutta ja semmoista kokemustaustaa, että munkin edellinen valmentaja niin hän ei ollut niin pitkään valmentanut kuin vaikka nykyinen, niin halusin myös kokeilla semmoisen, että erilaisella oikeasti kokemusperäisellä niin taustalla valmentaa. Niin mun mielestä kiteytettynä tämä. Niin, tosi hyvät syyt ja silleen, että kun ei siihen liittynyt mitään draamaa just. Tai tosi usein jotenkin ajatellaan, että tähän nyt varmasti liittyy hirveä draama. Niin se on jotenkin aina silleen, että joku on silleen, oh my god, miksi vaihtoi tiimiä, miksi vaihtoi valmentajaa. Mut kyllähän aika moni varmasti vaihtaa, tai silleen, että harva on varmaan niinku yhdellä samalla valmentajalla silleen koko elämän. Koska sit kun on ne tietyt jutut tullut vähän niinku tiensä päähän, niin kyllä mäkin koen, että mä oon hirveästi kasvanut urheilijana ja kehittynyt, oppinut uutta, kun mä oon vaihtanut valmentajaa, koska mä oon saanut erilaisia näkemyksiä ja just se kokemus puhuu totta kai siellä taustalla, että niinku sen kautta oon saanut sit uusia eväitä tältä nykyiseltä valmennukselta. Kyllä. No mikäs sun story, että miksi sä vaihdoit oikeasti valmentajaa? Oikeasti. Joo. Aika niin kuin samoja fiiliksiä mitä sulla. Ei liity mitään draamaa. Se nyt ensimmäisenä tähän. Draamaa teillä. Niin, ei ole mitään draamaa. Arvostan ihan älyttömästi mun edellistä valmentajaa. On hänelle aina kiitollinen siitä, että mitä mä oon oppinut häneltä ja mitä mä sain häneltä. Eli ei liity mitään draamaa. Rehellisesti mä asun itse Helsingissä. Tää mun aiempi tiimi oli Lohjalta ja treenit oli aina Vantaalla, niin se oli yksi syy, että mun piti aina niin kuin matkustaa vähän pidempään ja siihen meni niin kuin paljon aikaa. Ja mä halusin tiimin täältä niin kuin Helsingistä. Itse asun tässä. Ja tää nykyinen tiimi, niin me treenataan ihan tossa niin kuin kiveheitossa mun kodista. Joo. Ja sitten myös se, että
mä olin Sonjalta saanut kuulla tosi paljon siitä, että miten niin kun tämä meidän nykyinen valmentaja valmentaa. Ja niin kun, siinä on aina vähän eroja, että miten valmentajat valmentaa. Ja mä halusin testaa jotain niin kun uutta. Ja mä halusin testaa tätä niin kun meidän nykyisen valmentajan tapaa valmentaa. Myös se, että musta tuntuu, että mä tarvitsin semmoista niinku uutta, freshia alkua koko hommaan. Ja sitten myös se, että mä halusin kokeilla, että minkälaista olisi, jos olisi miesvalmentaja. Joo, sama. On siinä kyllä eroja, tai sillä, totta kai se riippuu varmaan tosi paljon niin kuin henkilökemioista, mutta mulla on ehkä vähän semmoinen olo, että niin kuin nyt kun on mies, niin senkaan ei sit luo niin semmoista syvällistä ystävyyssuhdetta. Jos saatte kiinni, niin sit sillä on sitä auktoriteettia ehkä vähän enemmän. Mä koen ehkä sen näin. Tai saatko kiinni? Saan, mä oon miettinyt tota ihan samaa. Tai mä oon vähän semmonen, että sit jos mä päästän jonkun ihmisen tosi lähelle, mutta esimerkiksi vaikka jos mun äiti sanoisi mulle jotain, että Kiia, sä oot vaikka tosi hyvä, niin en mä niinku usko. Ja jos mun joku hyvä ystävä, vaikka Sonja sanoisi mulle, Kiia, sä oot tosi hyvä, niin on vähän silleen, että mä en ihan usko. Mut sitten jos on niin kun joku semmonen, kenellä on vähän enemmän just tätä auktoriteettia ja niin kun, totta kai niin kun valmentajasta tulee aina jollain tapaa tosi läheinen ihminen, mutta sitten, että siinä on kuitenkin just tämä auktoriteetti, että sit jos mun valmentaja sanoo mulle jotain, niin mä oon silleen, että okei, yes. Ja sit musta tuntuu, ainakin itsellä oli ja vissiin sullakin, että edellinen valmentaja, että se oli vähän niinku semmonen fitness-äitihahmo. Joo. Tosi hyvällä tavalla. Et sit koska siitä tuli niin läheinen just sen niinku äitihahmo-aspektin takia, niin sit se oli silleen erilaista se auktoriteetti siinä. Joo, kyllä. Ehkä just halus niinku kokeilla muita tapoja. Kyllä. Kyllä. Se on nyt oikeasti se syy, miksi me ollaan vaihdettu valmentajaa. Ja sit mä unohdin sanoa. Kysyttiin kans sitä, että meikö mä nyt siihen wellnesseen vai bikiniin. Niin mä olen tällä hetkellä menossa bikini fitness kisoihin. Eli laji ei ole wellness fitness. Aiemman valmentajan kanssa oltiin puhuttu, että se olisi se wellness fitness, ja sen takia mä olin siinä uskossa, että nyt se on se wellness fitness. Mutta nyt ollaan tässä Markon kanssa, uuden valmentajan kanssa, keskusteltu siitä, ja laji on bikini fitness. Kyllä. Ja olen tästä erittäin innoissani. Kyllä. Ja tuntuu enemmän omalta. Ainakin tällä hetkellä. Ja musta tuntuu, että mulla on nyt jo kadonnut ne reidet. Siis joo. Ei oo. Näin. Mutta seuraava. Okei, tämä seuraava kysymys on aika mun mielestä tosi hyvä kysymys. Ja tää on herättänyt ihan sikana keskustelua skeneessä ja skenen ulkopuolella, varsinkin Jodelissa. Oh my god, Jodel! Molemmilla tosi pitkä dieetti, kuinka paljon pudotettavaa kisapainoa noin? Ja mitä mieltä isoista painonvaihteluista offi- ja kisakauden välissä?